Kyllä mä nyt ymmärrän tosi hyvin niitä ihmisiä, joilla on kauheat suorituspaineet aina, kun pitäisi sanoa jotain tärkeää. Sitten samalla kuulostaa hirveän teennäiseltä omaan päähän sanoa näitä moneen kertaan kerrottuja asioita, mutta joskus se on vaan hyvä, ellei useammin kuin harvoin, niin on hyvä muistuttaa meitä, että kyllä meistä on johonkin ja vähän enemmänkin näinä synkkinä aikoina niin pitäisi olla sitä hokemisen hyvää fiilistä näissä asioissa. Melkein joka ilta pitäisi lukea semmoinen iltasatu meille, mikä kertoo meille meidän arvostamme, koska joka ikinen päivä saattaa pahimmassa tapauksessa päättyä vuoteeseen niiden ajatusten saattelemana, ettei sitä ihmisarvoa ole ja mitään ei ole päässyt kokemaan ja mitään ei ole voinut tehdä. Mutta entäs sitten se, mikä on vielä edessä ja mitä me voitais tehdä? Siihen mä vaan toivoisin voimia ja sen kautta myös sitä itsensä arvostamista. Tuntuu, että hirveän vähän me niin kuin arvostetaan itseämme ja useimpina päivinä näkee vaan ne huonot puolet itsessään. Että se tuntuu niin kuin hukuttavan kaiken muun alleen. Ja mä itsekin olen kamppaillut mielenterveydellisten ongelmien kanssa koko elämäni. Niin kyllä mä tiedän, mitä se on. Kun se negatiivinen ääni hukuttaa alleen kaikki muut ja silloin olisi kyllä tosi mukavaa, jos joku muistuttaisi, että tai tulisi sun viereen ja listaisi ne kaikki hyvät puolet. Että niitäkin on kaikesta huolimatta. Ja jo sekin on aika iso osoitus siitä, että mihin sä kykenet, että sä oot selvinnyt tänne asti meidän kanssamme. Vaikka joka päivä tekee mieli kirjoita tätä helvetille sitä elämää. Jokainen sana, lause tai ajatus on kamppailua. Ja aina tuntuu, että luisutaan takaisin sinne masennuksen, epätoivon ja itseinhon alhoon. Pienet saavutukset, ellei isommatkin, niin ne ravitsee vain hetken sitä onnistumisen tunnetta, minkä voimin pitäisi sitten purjehtia koko loppupäivä. Mutta se on semmoinen musta aukko, mihin meidän kaikki hyvät fiilikset katoaa. Ja sitten vaikka olisit saavuttanut mitä, niin ei sillä päivän loputtua olekaan väliä. Tähän ei taida olla mitään parannuskeinoa, vai onko? Aina pitäisi valaistua ja käsitellä ja nousta ongelmien yläpuolelle ja näyttää positiivista naamaa. Hyvin vaikeaa se on. Ehkäpä synkkyys viekin lopulta voiton ja se on munkin mielessäni ollut aina välillä se vääjäämätön lopputulema. Mutta kun tuntuu kuitenkin, että mitä enemmän menettää, niin sitä vapaampi on sitten hieman hassuttelemaan ja naurahtamaan kaikelle, että elämä on pirun vakavaa niin kauan kuin me annetaan sen olla. Ja se on kyllä sääli, koska loppu on sitten itsestä kiinni. Ja mulla ei ole teille oikeutta sanoa mitään tällaista, kun mä en teitä tunne. Enkä ole teidän kengissänne elänyt, uinut vastavirtaan. Mutta joskus vaan tuntuu, että jos ihmisen voisi tuntea ja hänelle kertoa, nähdä hänet niin kuin ulkopuolelta, niin se olisi se pieni tragedia just siinä, että sä näet tämän ihmisen kokonaisvaltaisemmin kuin mitä hän näkee itsensä.
hänellä on aina se lista puutteista ja riittämättömyyden tunteita ja menneessä koetut vääryydet, jotka nyt estävät elämästä, kuten itsellänikin. Niin se meidän äänitorvi on runnottu täyteen tätä kaikkea soopaa, mitä me sitten soitetaan kaikkein koviten silloin, kun pitäisi tuntea hyvää oloa. Ne hukutetaan se siihen negatiivisuuden mustaan vaippaan. Ja se tuntuu tosiaan siltä, että joka päivä, jokikinen päivä, se on tämä sama kamppailu, vaikka tehtäisi mitä. Niin silloin pitäisi kyllä jonkun tulla pitämään kädestä ja sanoa, että kyllä tämä tästä kuitenkin vielä menee. Ja jos ei mene muuten, niin menee edes läpällä eteenpäin. Koska jos ei sitten muuta, niin vitsillä sitten eteenpäin. Että pitäisi kuitenkin yrittää muistaa niinä synkkinä hetkinäkin, että on vaan tämä yksi elämä. Ja jos me ollaan kerran kierretty se mahdollisimman tiukalle ikään kuin märkä rätti, että sieltä on tippunut ne viimeiset kiilon pisarat, niin läpällä sit loppuun asti, koska mun mielestä on aivan liian tärkeää pystyä elämään ja hymyilemään, vaikka tämä onkin se isoin klise ja ärsytysvitsi, millä ihmiset saadaan pois tolaltaan, kun se on niin paskaa ja ylimielistä ammattiauttajan tai kenen tahansa tai mun suusta, kun en mä voi tietää sun tuskaas. Mutta mä voin kuitenkin perustavanlaatuisesti tietää, miltä tuntuu, kun sattuu, sillä mua on sattunut tosi paljonkaan sitteäni. Niin siksi mä aina yritän sympatiseerata ihmisiä, kun mä tiedän sen kivun. Mä en välttämättä tiedä just sun kipua, mutta mä tiedän sen tunteen, kun ei pysty nousemaan sohvalta ylös. Ja sitten viimeiset voimat menee siihen, että pääset ylös. Mutta jotain jännää tapahtuu silloin, kun sä otat sen ensimmäisen askeleen niillä viimeisillä voimillas. Kun ei ne ollutkaan sun viimeiset voimat siinä askeleessa, vaan sä huomaat, että seuraava askel onkin hieman helpompi ja kohta sä huomaat taas, että sä oot liikkeessä. Ja se on kans, minkä mä oon havainnut, yksi lohdullisimmista asioista, mitä mä oon tässä elämässä havainnut, niin sul voi olla aivan helvetin paha olo, mut kun se ei ikinä kestä ikuisesti. Että jos sä otat vaikka yhden päivän, jolloin sä lässähdät sinne sohvan pohjalle, ja kärsit niitä, miksikä niitä nyt nimittäis, kun kaikki, se on kaikki demonit vastaan sinä itse ja kuulet vaan sen, että susta ei ole mihinkään ja kaikki on merkityksetöntä ja mitään ei kannata opetella, mitään ei kannata alkaa harrastamaan, ei kannata syödä terveellisesti, ei kannata tehdä ylipäätänsä mitään, niin mä oon huomannut kyllä, että siinä olotilassa on riemastuttava takuu, ikään kuin takuukuitti, jonka sä saat kaupan kassalla, jossa on erikseen ilmoitettu, että tämä olo kestää maksimissaan sen X ajan. Ja se ei ole mulle ikinä ollut silleen niin kuin, siis mitä paskempi olo, mistä hämmästyttävämpää se on aina ollut, että se olo häviääkin kohta. Ikävä käyttää tämmöistä viinavertausta, mutta koska olen nyt rohkea, niin aion sitä käyttää, että kaveri 40-vuotiaallakin niin oli helvetin huono olo, koska pitkästä aikaa maistoin hieman alkoholia liian riuskalla kädellä. Mutta sitten mä vaan latasin massiivisen tuopin vettä ja join sitä ja luotin siihen, että se olo menee ohi. Ja se menikin. Kärsivällisyyttä siihen vaan vaadittiin. Ja vaikka mä tiedän, että nämä olot ei ole mitään, ne eivät ole verrattavissa toisiinsa muuta kuin siinä ainoassa yhtymäkohdassa, että se olo tosiaan menee ohi. Ja jos ei se mene, niin me voidaan kuitenkin nousta ylös yhdessä ja sä voit ottaa sen ensimmäisen askeleen. Että meet joko sinne piirtopöydän ääreen tai sinne lattialuutun ääreen ja otat sen ensimmäisen askeleen, että alat pyyhkimään, piirtämään, laulamaan,
tai mitä tahansa, minkä sä tiedät, että se voisi auttaa tässä hetkessä. Kun mä en puhu tässä silleen, mä tiedän, että mä oon kuitenkin full of shit, koska mä en pysty auttamaan edes itseäni. Mutta joskus tästä on ollut mulle apua. Ja sillä tavalla mä haluan sen laittaa kiertoon teille. Että siitä voisi joskus olla jollekin toisellekin apua. Koska ei ne ammattiauttajat oo sunkaan sohvalla silloin, kun sulla on paskin fiilis, mitä ikinä on ollut. Ei ne vaan kattelee sieltä muistilehtiönsä takaa. Ja niilläkin on parhaat aikeet. Ja ne on ihania siinä mielessä, että ne on neutraaleja kuulijoita sun elämässäsi. Joku sun läheinen perheenjäsen ei ole ollenkaan sama asia. Niin mä en missään tapauksessa poista ammattiauttajan tärkeää roolia välillä, jos sun täytyy saada puhdistettua jotain ulospäin. Mutta onko se auttaja silloin siellä, kun sua pitäisi pitää kädestä ja sä oot ihan yksin siinä sohvalla tai lattialla? Ei oo. Mutta sä oot itse siinä. Ja sä voit itse ottaa sen ekan askeleen. Ja nämä on tosiaan siinä mielessä vaikeita asioita, että moni varmasti ajattelee, että Petri puhuu taas läpi ja päähänsä. Mutta mä uskallan tämän iän tuomalla syvällä rinta-aineella sanoa, että jos tämmöinen 38-vuotias manaattikin saa itsensä jollain ihme voodoo-tempauksella nostettua ylös ja joko lakasee lattiaan tai ottaa sen ensimmäisen, noukkii vaikka jonkun paperiroska siitä lattialta, että toi on mun näkökentässä ja se huonontaa mun vointia, kun täällä voisi olla vähän siistimpää. Noukit vaikka se yhden roskan ylös. Ja sit siinä on se seuraava roska, se on heti sun kättes ulottuvilla. Tai sit sä otat sen piirtopöydän ja vedät sen ensimmäisen viivan. Hitsi, mäkin haluaisin kuule, jos mulla olisi semmonen tyhjä kangas, niin mä tiedän, että siihen tulisi vaan se tikkuukko, vaikka mä haluaisin maalata mitä hienoimpia juttuja silleen semmoisen vinon Drakulan linnan tornin jossain kelmeässä kuun valossa ja lepakoita vintille, niin mä oon perkeleesti haluaisin maalata, niin mä tiedän, että siihen tulisi vaan se tikkuukko. Mutta se lähtisi kuitenkin siitä mun siveltimestäni ja mä tekisin jotain, enkä vaan ajattelisi, että mä en osaa. Ei mua kiinnosta osaanko mä vai en. Mua kiinnostaa vaan se luomisprosessi. Kun kuka tahansa meistä voi kuitenkin tehdä edes jotain. Ihmisillä on just se ongelma, että venataan hautaan asti ja sanotaan, että en mä osaa. Miksei voi sanoa, että ihan sama osaanko ja tehdä silti. Jotenkin tuntuu, että kaikki nämä toiveet ja haaveet on tumpattu ennen aikojaan silleen tosi rumalla tavalla. Ja mä en tarkoita syyllistään tätäkään. Jokin meidät on saanut ajattelemaan sillä tavalla, että nyt ei voi enää ikinä tehdä mitään. Vaikka se teko on 1000 kertaa kauniimpi kuin se lopputulos. Mäkin oon joutunut niin monesti taistelemaan sen kanssa, että vittu kaikki on tehty jo, mitä mä teen. Että millään ei ole mitään väliä, mä hukun vaan sinne informaation mereen ja sillä ei ole merkitystä. Mutta kun se teko, että sä unohdat hetkeksi kaiken tämän paskan, mitä sun aivot syytää sulle. Ja teet ihan mitä vaan. Että sä saat sen luomisprosessin käyntiin, niin se on todella mun mielestä semmoinen tavoittelemisen arvoinen teko. Jotkut haluaa välttämättä antaa sille sen leiman uniikki. Mutta kun ei ole toista sinä, eikä ole toista Petriä tekemässä näitä hommia. Niin ei todellakaan voida sanoa, että se olisi tehty, mitä sä oot tehnyt jo. Jos sä nostat sen roskan sieltä lattialta tai vedät sen ensimmäisen jalan siihen tikkuukkoon, niin luuletko sä, että joku muu on tehnyt sen? Se joku toinen on voinut ihan hyvin jäädä siihen sohvalle makaamaan, kuuntelemaan niitä pään sisäisiä valheita, että en mä pysty, ei ole väliä, en ole uniikki, kaikki on tehty jo paremmin. Se, joka ei tehnyt ollenkaan, niin musta tuntuu, että sille jäi tyhjä kangas ja roskat lattialle. Sä sen sijaan piirsit semmoisen hymyilevän tikkuukko-auringon sinne seinälle.
Mutta sä sentään teit sen ja keräsit kaikki ne roskat, mitkä oli siinä paperiroskiksen vieressä ja ne on nyt siellä korissa ja sä oot piirtänyt sen hymyilevän auringon samalla kuin se ihminen, joka uskoo näitä puheita, sanotaan nyt ikävästi paskapuheita, niin se on edelleen siellä sohvan pohjalla. Eikä sillä ole hymyilevää aurinkoa seinällä, minkä se olisi maalannut itse. Niin siinä kannattaa ajatella, että mikä kiinnostaa. Tai mitä sä haluat tehdä. Jätetäänkö roskat tattialle ja kangas tyhjäksi? Mitä me tehdään loppuelämällämme? Voihan se olla, että kaikki on paskaa ja me ei olla uniikkeja. Mutta mun mielestä se on todella tylsä tulevaisuuden kuva ja aina, että maataan vaan eikä tehdä mitään. Sen takia, kun sattui nyt aivot sanomaan, että no älä tee, kaikki on perseestä. Mutta yritetään. Tänä keväänä yritetään edes jotain. Niin kyllä se niin pikkuaskelin lähtee sitten taas eteenpäin. Kiitos, että kuuntelit.